mukavaa maanantaita urheilusta. Miesten salibändiliigassa pelaavan Jospan hyökkäyskalusta kokee pelaajamenetyksen. Ilomantsilaislähtöinen Arto Vainikainen vaihtaa takaisin pääsarjan nousseen lappeenrantalaisen NSTn riveihin. Vainikainen oli viime kaudella joensuulaisjoukkueen kolmanneksi paras pistemies runkosarjassa. NSThän siirtyy Jospasta tänä keväänä myös hyökkäjä Tuomas Arponen. Pyhäselän urheilijoiden moukarin heittäjä Kai Räsänen tähtää alkaneella kaudella 70 metrin ylityksen ja menestyksen 22-vuotiaiden EM-kisoissa. Kysymme Joensuussa asuvalta Räsäseltä, millainen laji on moukarin heitto? Olemme täällä tuulisella keskuskentällä moukarin heittäjä Kai Räsäsen kanssa. Millainen laji tämä moukarin heitto on? No, yksi vaatimimmista yleisurheilulajista ainakin omasta mielestä, että tekniikka pitää olla tosi hyvää ja voimaa ja nopeutta ja räjähtävyyttä. Että oikeastaan kaikki ominaisuudet pitää olla huipussa, jos aikoo heittää pitkälle. Tuo heitettävä mötikkä painaa yli 7 kiloa. Onko se painava? No kyllä se vielä toistaiseksi painaa, mutta koko ajan yritetään saada voimaa lisää, että tuntuisi kevyemmältä ja pikkuhiljaa. Kuinka monta moukaria sinulla on kotona komerossa? Kyllähän niitä on kertynyt kymmenkunta ja ainakin ja eri painoisia ja eri kokoisia. Ja otatko oman moukarin mukaan kisoihin vai miten kuvio menee? Kyllä se yleensä aina on mukana, että oma on aina turvallinen ja paras yleensä heittää. Että kuinka paljon tuollainen moukari maksaa? No tuommoinen kilpamoukari on keskimäärin kuin 130 euroa. Sitten on harjoitusmoukarit halvempia, mutta niitä nyt ei mulla oikeastaan ole. Että oletko heittänyt tällä keskuskentällä kuinka usein moukaria? Joskus nuorena muistaakseni heitin, että eipä ole tullut paljon heitettyä. Niin miksi täällä ei sitten pääse heittämään moukarin kanssa? No kai se on, kun jalkapalloilijat täällä pelaa jalkapalloa ja sitten tuo tekee pieniä monttuja kumminkin tuohon nurmikkoon aina kun jysähtää maahan, niin kai se on se syy. Kerrotaan lopuksi, että Joensuun Katajan koripallomiehistön SMHP:lle luotsannut Jukka Toijala jatkaa joukkueen valmentajana myös ensi kaudella. Toijalalla oli toukokuun loppuun asti voimassa oleva optio ulkomaille siirtymisestä, mutta tänään varmistui, ettei hän lähde minnekään. Neuvottelija mies kävi Hollannin liigan kahden eri seuran kanssa, mutta ne eivät lopulta tuottaneet tulosta. Nyt leppoisaa illan jatkoa.